Asiakkaamme herra Vito Stuzzicadenti Sisiliasta halusi joulun alla muistaa tuttavaperheitään lähinnä betonijalkineilla ja kirjepommeilla. Nähtyä värikkään talvikuvastomme hän kuitenkin päätyi tuoksukynttilöihin ja tonttulakkeihin. Yhteistyömme jatkuu. Sanser, liike- ja mainoslahjat. Mitä meillä ei ole, sitä ei tarvita. On biologin Mäkinen ja työkseen tutkin puita. Kun mä ostin Opelin, en harkinnut ees muita. On siinä vähän päästöjä ja näin syntyy säästöjä. Riittää rahat pankissa ja bensaa tankissa. Sillä parhaat autot parkissa on Outstarkissa. Hei! Perinteinen pentujen söpöyskilpailu on taas järjestetty Ähtärin eläinpuistossa. Vastasyntyneiden sarjan voitti perinteiseen tapaan karhuperheen pentue, ja kuten aina, ahmat tekivät päätöksestä protestin. Tule Ähtäriin tekemään oma arviosi. Lisää söpöilyä osoitteessa ahtarieläinpuisto.fi. Ähtäriin, jos jäädä pois! Älä surre, Tantor. Kyllä me löydetään muita töitä. Eihän tää Viidakon kuninkaan homma niin häppöstä ollutkaan. Viittitkö näppäillä www.rekry.com? Kärsällä. Satoja avoimia työpaikkoja. Rekry.com. Paalupaikka urallesi. Myötä tuuleen, kaikki kulkee tavallaan. Pyörät pyörii, kuljetukset hoitaa Transpoint ajallaan. Myötä tuuleen, huokaa pinta asfaltin. Teitä tämän maan ei kukaan tunne paremmin. Transpoint, kun maantie kuljettaa. Kun kello käy ja meihin luotetaan. Transpoint, joka saarelmaan, joka niemeen, joka notkoon kuljettaa. Samana päivänä kun kipsi poistettiin, Pekka sai fiksulta naapuriltaan vinkin ja ymmärsi, että nyt on toimittava heti. Hän näppäili numeron ja kuuli puhelimesta sanat, jotka kevensivät hänen mieltään. Hämeen kattokeskus. Pekka sai kuulla olevansa oikealla asialla juuri oikeaan aikaan, sillä kevään ja kesän parhaat kattoasennusajat ovat nyt myynnissä. Hän sai myös yllättävän edullisen tarjouksen laadukkaasta plani- ja teräskatteesta. Varaa sinäkin kattoasennuksesi nyt heti Hämeen kattokeskuksesta. Saat katon päällesi ennen kuin syksy saa. www.kattokeskus.com. Et keinottelin keikkumaan jää, kun kutsuu liikkumaan. Go, go! Go, go! Puttisi tuumi pidä voimaa sekä kipinää. Go, go! Go, go! Viruksia, pöpöjä, matoja, hakkereita, troijalaisia, kauhistus, paniikki, hätä! Jorma sai tarpeekseen ja vietiin köysissä pois. Mutta sinulla on vielä mahdollisuus. Imuroi laadukas Panda-antivirusohjelma tämän radion kotisivulta ja suojaa PC:si. Ei viruksia, ei murheita. Panda-antivirus. Yhteistyössä mukana Panda Software Finland ja KISS FM. www.kiss.fi. Pelti kiiltää kehrää moottori, ei pauhku pakoputki. On sisältäkin vielä aivan uuden oloinen. Se on Vehon laatupeli, autotohtori sen tutki. Naapurin jopparilta osti poloinen. Häipyy kyllä murheet mielestä ja vaivat kehosta, kun tarkastetun vaihtoauton ostat Vehosta. Isä, mä tarvisin nyt nopeasti rahaa. No paljonko sä tarvit? On mulla tässä 20. Ei kun enemmän. Mä löysin nimittäin aivan ihanan kämpän tosta Koskenrannasta ja... Ajattelit, että edullista, joustavaa ja oikein mitoitettua lainaa pitäisi saada. Ei muuta kuin Sampo-pankkiin sitten. Siellä on kuule lepposa ja hieno palvelu. Ja lainapäätös tulee ennen kuin ehdit kissaa sano. Kissan päivät myös asunnon ostajille. Tule kysymään lainatarjous Tampereen Sampo-pankeista.
Pakota tapulissa liihottaa, tulisiko lääkitystä tarkistaa? Kun puhelimen ostin muualta vasta, halvemmalla saat telefoniasta. Telefonia. Kaikki viisaus ei varmaan löydy kirjan sivuilta. Aina tekemällä oppii parhaiten. Vaan kunnon ohjauksen myötä vältyt kasvukivuilta ja saat oppaaksesi ammattilaisen. Nouse ilman, anna siipiesi kantaa. Oppisopimus sua auttaa eteenpäin. Startilta saat kaikki tarvikkeet. Startilta mitä ikinä teet. Startilta myös neuvot ja ohjeet. Startilta mitä ikinä teet. Pertta lähtee kaupoille, niin Paavo muistuttaa. Me suoraan löytöliiteriin, nää sieltä kaiken saa. Löytyy kaulimet ja kipot, lahja ideat ja jipot. Liiteriin, liiteriin, tule löytöliiteriin. Ostoksilla kiertely on Ossin kauhistus. Niinpä löytöliiteri on hälle pelastus. Kun alta saman katon löydät hohtimet ja maton. Liiteriin, liiteriin, tule löytöliiteriin. Niukkanen on nuukamies, sen kaikki tunnustaa. Vaan hinnat löytöliiterin myös häntä innostaa. Sen riemua on syvää, kun saa halvalla niin hyvää. Liiteriin, liiteriin, tule löytöliiteriin.